Eli tosiaan nämä päiväthän on tavallaan nyt 2 vuoden sijaishuollon kehittämistyön huipentuma ja katsotaan taaksepäin sitä, että mitä kaikkea Lapen aikana tai jotenkin Lapeen liittyen on tapahtunut tässä vuosien aikana. Siitä olette saaneet vähän makupaloja näiden päivien aikana ja itselläni on paljon tietoa siitä, että mitä muuta teidän alueilla on meneillään ja tapahtuu. Eli tosiaan nyt ryhmätöissä niin saatte osallistua sitten siihen, että saatte arvioida tätä sijaishuollon kehittämistä omasta näkökulmastanne sekä temaattisesti että sitten tämmöisenä yhteiskehittämisen rakenteena ja sitten sen lisäksi osallistua tämmöisten tärkeiden teemojen määrittelyyn, eli sitä, että mitä erityisesti pitäisi jatkaa, mihin erityisesti pitäisi syventyä. Ja kun sanoin, että tämä on tavallaan meidän huipentuma, niin se tarkoitin sillä, että tämä on Lapen aikainen huipentuma, yhteiskehittäminen jatkuu ja tavoitteena on koko ajan ollut rakentaa tämmöistä pysyvää yhteiskehittämisen rakennetta ja siihen tarvitaan nyt teidän apua sitten, että miten tästä eteenpäin, mitä ollaan opittu ja mitä voitaisiin tehdä vielä paremmin. Te olette saaneet valita ryhmän, kun te olette ilmoittautunut. Ryhmissä on puheenjohtajat ja sihteerit tai kirjurit, joilla on ohjeet siihen työskentelyyn. Tästä näkyy tilat ja sitten listat on tuossa ulkopuolella, kun menette ovesta ulos ja vasemmalle, niin siinä seinällä, mikäli olette unohtanut, mihin ryhmään olette ilmoittautunut ja mikäli ette ole ilmoittautunut, ei mitään hätää, saa mennä mukaan sitten siihen ryhmään. Nyt on tarkoitus ytimekkäästi purkaa niitä pääajatuksia, mitä te olette tuolla ryhmissä muhitelleet ja keskustelleet, ja koska Laura pyysi mua ikään kuin juontamaan tämän ryhmätöiden purun, niin mä sanoin, että mä otan sitten, jos vastuun, niin myös sen vallan, että ei me käytetä noita dioja, vaan keskitytään siihen, että mitä ehdotuksia teillä on tulevaa. Eli ajatuksena nyt tässä kiteyttää, koska meillä on aikaa hyvin rajallisesti tähän purkuun, vähän alle 1,5 tuntia yhteensä ja 5 ryhmää, niin tuoda tähän puheenjohtajan tai sen henkilön toimesta, jonka olette ryhmissä sopinut, että tuo teidän ne timantit sieltä. Tuoda se ehkä joku ydinajatus siitä käydystä prosessista, mitä tämä kehittämisprosessi on ollut, mutta ennen kaikkea pääpainoisesti kertoa, että mitä te ajattelette, että jatkossa pitäisi vielä tehdä ja viedä eteenpäin, ja sinne THL:n suuntaanhan me sitten se kuorma kipataan, että siellä sitten päästään punomaan jatkojuonia. Aloitetaan siitä toisesta. Meitä oli 2 ryhmää, jotka keskusteli vähän niin kuin kaikista mallinnoksista, ja mä pyydän Noora sut ekana kertomaan, mitä te keskustelitte. No heippa, mä oon Arnio Noora ja mä oon tuolta Etelä-Pohjanmaalta Lape-hankkeesta erityis- ja vaativan tason palveluiden kehittäjä. No me keskusteltiin siitä, että nämä mallinnokset on toiminut tosi hyvänä pohjana kaikessa kehittämistyössä. Ja siellä on todettu, että juuri tämän tyyppistä on kaivattukin. Eli ne mallinnusten teemat koettiin yhteisiksi teemoiksi kehittämistyössä maakunnissa. Ehkä sitten se semmoinen kehittämiseen motivointi joissain kohdin tuli sitten, että kun niitä viedään eteenpäin, niin se on yksi sellainen haaste. Mitä haasteita on tunnistettu sijaishuollossa, niin ne oli sellaisia, mitkä kyllä jaettiin valtakunnallisestikin. Ja ehkä tässä kehittämistyössä tulee huomioida entistä enemmän se, että ihmisiä tulee ja menee, että miten sitten niin kuin aina huomioida ne, jotka uutena tulevat tähän kehittämissykliin mukaan, että saadaan kaikkien ääni kuuluviin. Ja ehkä sitten vielä sitä, että tarvitaan vielä sitten tavallaan semmoista konkreettisia välineitä, että miten sitten nämä mallinnusten teemat konkreettisesti viedään vaikkapa sinne laitoshoidon arkeen, niin sellaisia tarvitaan lisää. Ja myöskin sitten ihan tämmöisiä niin kuin sopimuksia, mitä noissa postereissakin on, niin ihan sitten sopimuksiksi tekemistä. Ja sitten se, että on semmoinen jatkuva vuoropuhelun tarve vielä sitten hankkeen jälkeenkin näiden teemojen esillä pitämisestä. No sitten jatkossa, mitä voisi ajatella,
niin voisi ajatella sitten näiden mallinnusten rikastamista huomioimalla erityisryhmät, esimerkiksi vaikkapa maahanmuuttajataustaiset nuoret, kehitysvammaiset, nepsyt. Sitten voisi ajatella, että varsinkin tässä perhehoidon kehittämisessä tuli tällainen idea, että tämmöinen terapeuttinen systeeminen työskentely olisi mahdollista kaikille osapuolille siten, että myös syntymävanhemmat huomioidaan. Ja sitten, että miten sitten saadaan nämä laatusuositukset sinne kilpailutukseen mukaan. Kiitos. Onko tälle ryhmälle joku tarkentava kysymys? Ei. Teillä oli niin selvää ulosantia. Mennään niihin teemaryhmiin. Perhehoidosta aina aloitetaan ja valvonta aina lopetetaan, niin tehdään toisinpäin. Kuka valvonnan ryhmästä? Jaana, haluatko kertoa sieltä vai tuutko tänne eteen? Kuuluu. Tuu tänne. Tuolla on toi meille näkymätön yleisö, jonka yritämme hieman huomioida kuitenkin. Hei, mä olin Jaana Ryynänen ja suunnittelijana tässä PKS-Labessa keväästä saakka. Ja nyt sä vähän hämäsit mua, Pia, kun ei saanutkaan käydä kaikkia läpi, että piti vaan nämä toiveet ja mä yritin tässä niin kuin niitä katsoa, että mitä meillä oli. Mutta jatkokehityksestä niin kuin sen, että valvonnasta ja ohjauksesta on olemassa semmoinen ihan niin kuin koulutustarve, ihan niistä sisännöistä, että nyt on niin kuin mietitty niitä struktuureja, ja sillä, eikä nekään ole vielä kuin ikään kuin alussa, mutta niitä sisältöjä, että niistä kaivattaisiin koulutusta. Että se on ollut vähän semmoista kokemuksesta oppimista kaikilla niitä, jotka on tätä työtä tehneet. Ja meidän ryhmässä oli tosissaan valvontaa tekeviä töitä, työntekijöitä, sitten oli lapsen vastuusosiaalityöntekijöitä, sitten oli laitoksista, sekä kunnallisesta laitoksesta että yksityisestä laitoksesta työntekijöitä, ja sitten niin kuin se laitokset koki myös, että he kaipaisivat myös sitä ohjausta ja valvontaa, että se olisi selkeämpää. Ja nimenomaan tuli yhdeltä laitokselta ähtäristä esimerkiksi, että ei he ole niin kuin ajatellutkaan koskaan, että heillä olisi oikeus saada mitään ohjausta, että ei he olisi niin kuin tietoisia, että he olisi ainakaan saanut ohjausta. Et valvonta on ollut, mutta sekin vähän sekavasti. Sitten, että koska niin kuin tämä asia nähdään tärkeäksi, mutta nähdään, että nyt ollaan ehkä vasta siinä tietoperustan luomisvaiheessa, ja että ehdottomasti pitäisi jatkaa yhteiskehittämispäiviä ja työpajoja, ja niihin pitäisi saada mukaan ne työntekijät, jotka ihan oikeasti sitä tekee, myös perhehoitajat, laitosten työntekijät, ja sitten kokemusasiantuntijoita ja aluehallintovirastoja. Ja nämä mä ehdin saada tähän, mun täytyy kuntata tämä dioista vielä, oliko jotain muuta. Ja ryhmäläiset, kertokaa kans, jos perhehoidosta puhuttiin, katsoisin, että tavallaan että se perhehoidon valvonta kans herätti niin kuin kysymyksiä, ja siihen kaivattaisiin myös sekä niin kuin malleja että niitä sisältöjä. Toi koulutusajatus on varmaan semmoinen, jonka voisi jakaa kaikkien osa-alueiden osalta. Sitten mä mietin vähän, että jatkossa yhteiskehittämispäiville messuhalli, jos siellä on Valviran edustajat ja työntekijät ja valvontaviranomaiset, muut ja sosiaalityöntekijät, kokemusasiantuntijat ja perhehoitajat ja ketä muita vielä. Joo. Yhdenmukaisuutta siis toivottiin ja nähdään, että siihen suuntaan ollaan menossa, mutta että alussa ollaan. Ja niin tästä ryhmähaastatteluista ja lasten tästä ryhmätoiminnasta, siitä keskusteltiin paljon, että mikä on se lisäarvo niin kuin näin nimenomaan valvontakäyneillä siihen yksilöhaastatteluihin nähden, ja jos niitä niin kuin toteutetaan, pitää tosi tarkasti miettiä, että miten ne toteutetaan. Keskusteltiin sitten myös näistä kokemusasiantuntijoista mahdollisesti mukana näin valvontakäyneillä, että mikä se heidän rooli on, ja miten sitten ylipäänsä nämä keskustelut, että miten ne sitten niin kuin klousataan nämä valvontakäyntien yhteydessä tehdyt, olipa ne ryhmissä tai yksilö tai silleen, että jos ne herättää niin kuin jotain semmoista asiaa, mikä pitää viedä jotenkin eteenpäin tai sen lapsen kanssa niin kuin loppuun, että ei vaan avata jotain ilman, että sitten niin kuin tehdään sille jotain. Mulla ei ole enempää, kertokaa ryhmäläiset, jos oli vielä jotain. Haluaako joku muista ryhmistä kysyä, tarkentaa jotakin? Hienoa. Mites laitoshoidon porukka?
Kuka teistä? No niin, Lauri lavalle. Joo, moi. Lauri Karjalainen Vantaalta. Sain niin loppusuoralla tietää, että nämä pitää kirjoittaa ylös, niin täällä on hyvä lunttilappu. Korjatkaa, jos mä ohitan vähän liikaa. Okei. No niin, no aloitetaan vaikka tuosta, mihin edellinen lopetti, eli valvontakäynnestä, niin mietittiin sitä, että valvontaviranomaiset voisivat tehdä yhteistyötä, ettei samalta lapselta kysyttäisi kerran kuukaudessa samoja kysymyksiä. Sitten niin puhuttiin ehotoiminnasta, sen kehittämisestä. Sitä ennen oikeastaan puhuttiin turvallisuudesta ja turvallisuuden tunteesta, että mistä se muodostuu. Miten taataan nuorten turvallisuus, kun uusia nuoria tulee? Ja siitä päästiin näihin ehokysymyksiin, että mitä tehdä nuorille, kellä oikeastaan ei ole paikkaa. Ehot on täynnä tai ehot ei ota. Mitä tehdään? Vaatii paljon kehittämistä. Siirtymävaiheet ja miten niissä työntekijöiden vaihtuminen olisi minimissään sekä niin kuin ihan siellä alkupäässä prosessi, että sitten kun mennään jälkihuollon suuntaan, että miten ne liukumat olisi hyviä. Yhteiskehittämistä toivottiin maakuntarajojen yli ja ehkä tämmöistä teemottelua, että jos mittareita kehitetään 10 eri työrukkassa ympäri Suomea, niin että ne linkittyisi toisiinsa, voisi käydä sitä keskustelua ja oppia toisiltaan. Miten perheiden osallisuutta käytännössä voidaan kohentaa laitosten arjessa? Miten vanhempien sijoituksen aikainen suunnitelma, miten sen saisi vihdoin viime lakiin velvoittavaksi, että vanhemmille se tehtäisi, että ne saisi sitä tukea. Vaatii kehittämistä, vaatii mallintamista. Ja oliko meillä muuta? Ei. No niin. Mulla on sellainen hämärä mielikuva, että se vanhempien suunnitelma vähän niin kuin olisi siellä laissa. Kaunis ohi. Toivottavasti sitä kuitenkin tulkitaan velvoittavana. No tiedän, että ne on vähän retoperällä, siitä meidänkin ryhmässä puhuttiin toki. Oliko laitoshoidon ryhmälle jollakin tarkentavia kysymyksiä tai kommentteja? Ei. Tyhjentävä esitys. Perhehoidon ryhmän vetäjämätet alkaa jo varmaankin arvella, että seuraavaksi pääsee kertomaan, mitä keskustelua siellä tiivistetysti käytiin. No ei tarvi apukäsi. Ensinnäkin tästä, tai niin, no meillä meni siinä aikaa, kun käytiin nämä mallinnukset läpi, kun jostain syystä ihmisillä ne ei ollutkaan ihan kirkkana mielessä, tai ei ollut viime yönä just luettu sitä raporttia, niin käytiin läpi ja sen jälkeen sitten pohdittiin, että miten nämä asiat on siellä meidän arjessa näkyneet ja eläneet. Ja jos nyt ihan lyhyesti sanon vaan, että kyllä ne niin kuin monella tavalla on siellä arjessa näkyneet ja ajattelimme, että ainakin tätä turvallisuutta, jatkuvuutta, osallisuutta lapsen osalta on eri tavoilla edistetty. Erityisesti tietenkin me, joilla on ollut tämä LAPE-hanke ja pilotit, niin esimerkiksi työparimallia kehittämällä, niin on tätä turvallisuutta ja jatkuvuutta parannettu. Ja sitten systeeminen työskentely, siitä oli kokemusta jollakin, että sehän omalta osaltaan sitä edistää. Osallisuutta on edistetty, on vertaisryhmiä ja eri tavalla otettu asiakkaita mukaan toimintaan. Sijaissisaruuden tukeminen on näkynyt aika selkeästi kuluneena vuonna. On meidän sakkihanketta ja muutenkin on virkistytty tässä asiassa. Ja ehkä voi sanoa, että semmoinen yleinen vapautuminen tähän kehittämiseen, että Sitä tämä LAPE on saanut aikaan, että monia asioita olisi tapahtunut muutenkin, mutta että ei ehkä niin nopeasti ja jotenkin tajuttu, että on mahdollista itse vaikuttaa asioihin ja ottaa perhehoitoa haltuun.
Ja se ehkä kiinnostaa LAPE-ammattilaisia, että nekin, jotka eivät ole ollut missään hankkeessa mukana tai päässeet seminaareihin, niin sanovat, että nämä materiaalit, LAPE-materiaalit ja julkaisut, niin niistä on ollut iso apu ja on voinut omaa kehittämistä niin kuin sitä kautta edistää ja pysyä tavallaan niin kuin valtakunnallisesti linjassa samoissa teemoissa kiinni. No sitten hyppään siihen, että mitä niin kuin jatkossa, mihin voisi keskittyä, niin oltiin ihan yksimielisiä näistä, eli sosiaalityöntekijän työ lapsen ja vanhempien asioissa, niin siihen pitää, että mitä esimerkiksi tämä työparin malli, vastuutyön eriyttäminen, miten se nyt sitten niin kuin näkyy siellä asiakkaille, niin että siihen pitää seuraavaksi tarttua. Johtaminen, mikä näin iso toimintakulttuurin muutos, mitä tässä niin kuin haetaan, niin ei tapahdu ilman sitä jämäkkää johtamista. Meistä kukaan ei ollut nähnyt sitä, jossa oli kaikki ne määreet, dialoginen ja osallistava ja kaikkea mahdollista, niin ei ollut näkynyt vielä. Eli seuraava yhteiskehittämisprosessi koskee sitten johtajuutta. Joo, se on tärkeä. Ja jälkihuolto tärkeänä asiana perhehoidon osalta myös ja ennakkovalmennus edelleen vaatii panostamista. Sitten toivottiin sitä valtakunnallista rekisteriä sijaisvalmennetuista perheistä ja lopuksi kaikki ruotsin kielelle käännettynä toivottiin tuonne Ahvenanmaan suunnalle ja muualle ruotsinkieliselle alueelle. Ja mä sanoin, että joo, se varmaan järjestyy. Tämä riittää varmaan meidän ryhmäosalta. Kiitos. Kiitos. Oliko vielä täydennyksiä tai kysymyksiä, kommentteja perhehoidon ryhmälle? Okei. Okay. Me oltiin täällä salissa semmoisen yllätyksellisen porukan kanssa, että mä ajattelin, että tosi hankalaa pitää tehdä monta porina porukkaa, mutta oli sellainen joukkopako, että meitä olikin aika pieni porukka ja niinpä päästiin aika intensiiviseen keskusteluun. Meidän ryhmä, samoin kuin toi Nooran ryhmä, niin aihe oli tämä kaatoluokka, eli kaikki teemat. Ja koska oltiin kaikista kiinnostuneita, niin ei sitten tietenkään menty ihan älyttömän syvälle mihinkään. Ja varsinkin, kun meillä sattui sellainen porukka, että tämä käyty prosessi sai vähän kritiikkiä osakseen sikäli, että koettiin, että ihmiset, jotka ei ole suoraan ollut missään kehittäjäryhmissä tai työryhmissä mukana tai vaikka mallinnusprosessissa, niin on jäänyt aika irralle. Eli sitä tietoa kuitenkaan ei sitten sinne kuntatasolle tai järjestöpuolellekaan ihmisille välttämättä tule. Että missä mennään, se ei niinku hahmotu, jää sirpaleiseksi ja sillisalaatiksi. Tämä oli suora lainaus. Ja siihen se oli niinku semmoinen kriittinen osuus. Samoin kuin sitten se, että jotenkin että nämä kehittämispäivät, kun niitä on ollut valtakunnassa näissä eri hankkeissa, niin ei ole aina oikein hahmottanut, että minne nyt kannattaisi mennä ja mikä pitäisi priorisoida. Että sitten nämä valtakunnalliset päivät tietenkin on sellaisia, koska näistä päivistä ainakin palaute oli, että on ollut tärkeää informaatiota, jotenkin sellaista koottua tietoa. Erittäin hyvinä tuloksina nähtiin kaiken kaikkiaan se, että sijaishuollosta puhutaan enemmän. Eli vähän mitä Alli sanoi, että on niin kuin vapauduttu kehittämään. Mulle tuli jotkut 60-luvun jutut mieleen, mutta kuulemani jutut. Mutta me tyydyttiin toteamaan, että siitä puhutaan enemmän. Eli jotenkin se, että kun aikaisemmin on aika irrallaan pohdittu, että mitä se on se hyvä ja laadukas sijaishuolto, niin nyt siitä puhutaan oikeasti valtakunnallisesti. Ja koettiin, että se nähdään todella tärkeänä, että se työ myös viedään loppuun ja sitä jatketaan. Että puhutaan niillä yhteisillä nimittäjillä. Ja se on jotenkin myös ylittänyt erilailla mediakynnyksen. Valitettavasti tietysti myös negatiivisten uutisten valossa, mutta ylipäätään se sijaishuollon asiat ei jää enää kaikkien muiden juttujen jalkoihin, vaan ne on siellä uutisoinnin virrassa jotenkin tasavertaisena mukana. Jatkokehittämisajatuksia. Perhehoitajuuden kriteerit yhtenäisiksi. Eli pitäisi mallintaa se, että mitkä on ne ehdottomat esteet ja ne kriteerit, joilla perhehoitajaksi voidaan tulla valituksi. Ja sitten siitä valmennusprosessista, ei ainoastaan ennakkovalmennuksesta, vaan myös
myös niin kuin muista palikoista. Eli todettiin, että kun se kirjo on laajempi ja nyt ajetaan myös sitä ammatillisten perhekotien perustamisen yhteyteen sitä valmennuksen käymistä ammatillisen koulutuksen lisäksi, niin tämä vaatii jatkokeskustelua. Rekisteriä myöskin rummutettiin meillä oikeastaan siis koko porukan suulla. Kaikki käytti varmaan vuorollaan puheenvuoron tästä, että se rekisterin eteenpäin vieminen ja niin myös, että se kattaisi tämän perhehoidon tulevaisuudessa. Sitten kokemusasiantuntijuuden jotenkin käyttäminen, että se on kovassa nosteessa ja se on ihan mahtava juttu. Me kaikki täällä ihan varmasti ollaan taas tänään vaikututtu esimerkiksi Onnin kertomista asioista ja siitä esityksestä, joka nähtiin. Se nuorten voimaantuminen mukaan tulemisen kautta on se yksi ulottuvuus, joka sillä saavutetaan. Plus, että me oikeasti vähän edelleen opetellaan väitän sitä asiantuntijatiedon rinnalle sen kokemustiedon ottamista. Mutta se, että mitä sitten tehdään, eli vähän toi, mitä tuossa laitoshoidon, mitä Lauri sanoi siitä, että ketkä kaikki siellä sitten haastattelee vuorollaan lasta, niin tämä on myös sellainen, että miten sitä kokemustietoa käytetään ja miten toisaalta just siinä valmennassa kuullaan, että se ei sirotu ja että lapsilla riippumatta siitä, missä, mistä ja minne heidät on sijoitettu, niin olisi samanlaiset mahdollisuudet, samanlaiset kanavat ikään kuin auki lähtee osallistumaan sekä sijoituksen aikana että sen jälkeen. Tätä pitää niin kuin pohtia, että me ei tehdä niitä pop-up-hankkeita joka puolelle ja sitten se jää niin kuin siihen. Ja vieläpä sosiaalityön osuutta nostettiin, eli se sijaishuoltopaikan valintaprosessi. Miten sijaishuoltoon siirtymiseen valmistaudutaan, että me ei sijaishuollon keskustelua rajattaisi siihen, kun ollaan jo siellä boksissa, vaan myös siihen sarana kohtaan. Se tarvii vähän voitelua ja yhteistä keskustelua. Ja edelleen meillä puhuttiin myös siitä, että se vanhempien sijaishuollossa olevien lasten syntymävanhempien kanssa työskentely, että sitä pitäisi jäsentää. Me ei tyydytty vaan siihen, että pitäisi laki tehdä velvoittavaksi, vaan ihan siihen, että sitä pitäisi lähteä niin kuin jäsentämään, että mitä se tuki on, mitä se minimissään on, mitä pitäisi kaikille tarjota ja olla mahdollisuuksina auki, että sekään ei olisi sattuman varasta, että onko just se sossu, joka nyt tätä asiaa hoitaa, niin just siinä kiireissään muistaa just sen ryhmän, joka nyt just sattuisi sillä alueella pyörimään, jonne just nyt otettaisiin uusia, vaan että se olisi oikeasti sillä tavalla järjestelmällistä ja systemaattista, että kaikille on auki samat mahdollisuudet. Aika samantyyppisiä asioita mun mielestä tuli näissä ryhmissä vähän eri kärjillä ja eri sanoilla, mutta että jos mä olisin nyt tuossa naputellut jatkoehdotuksia, niin ajattelin, että ei minkään valtakunnan hätää, että ainakin on ajatuksia, mitä lähtee kehittämään eteenpäin ja mihin lähtee hakemaan niin kuin sitä kanavaa ja rahoitusta, että millä sitä kehittämistä tehdään. Ja täällähän on tosin nyt iltapäivää kohde harventunut ja kofeiinipuutteesta ehkä hieman väsähtänyt porukka, mutta joka tapauksessa innostunut jatkokehittäjä porukka, eikö niin? No niin, semmoinen rock-konserttimainen meininki, että onko täällä nyt niitä innostuneita kehittäjiä? On. Että tästä on tosi hyvä luovuttaa tämä kapula nyt sitten Marjo Marjalle, joka pitää meidän close-aus-puheenvuoron ja kuullaan sitten, millä korvilla menee ministeriön terveiset.